Jeluri tässä terve. On kahvihetken aika. Mä saan yhden kaverin kautta meidän pojille tietokoneita. Ja samalla niillä pitää toki, kun ne on pöytäkoneet, niin pitää olla näyttö, näppis, hiiri ja hiirialusta. Niin mennään itse asiaan, niin saadaan sekin pois päältä. Ja mulla on varmuuden vuoksi isän puukko mukana. Aloitetaan hiirialustasta. Sopivasti oli Telialla Gaming Days, niin sieltä sai edullisia hiirialustoja. Otetaan isän puukko. Vetä tupesta. Vetä auki. Auki. Ja vielä kolmas kerta auki. Näin. Täältä tulee Logitechin hiirialusta G240. Eli tää on itse sama hiirialusta, mikä kävisi mulle tuohon latausalustaan. Pysyy hyvin kiinni. Eli tää on mukavan liukas pinta tässä. Sitten toinen puoli, täällä on tämmönen kuminen alusta. Eli tää on hyvin tämmönen notkea hiirialusta. Mutta varmasti riittää noille pojille. Eli kahdelle pojalle on tämmöiset hiirialustat ja muut vastaavat. Ja tämän voisi laittaa vaikka tohon mulle, jos haluaisi. Hiirialusta avautuu. Avatututu. Sitten mennään toiseen juttuun. Eli otetaan näppis ja hiiri. Se oli semmonen yhteispaketti, mikä oli kans tarjouksessa. Niin mun mielestä edullinen, niin mä uskon, että nämä palvelee siinä kohtaa. Niin katsotaan mitä sieltä tulee. Eli tässä. Asus. Eli Asus Gaming Combo. Tough Gaming Combo. Täällä tarvitaan taas isän puukkoa. Ja avataan täältä näin. Ja näin. Nämä on pelaamisen tarkoitettu joo, mutta eihän nämä nyt ihan vastaavaa ole kuin esimerkiksi mulla noi systeemit tossa. Mutta katsotaan miten pojat näillä pärjää pääsee alkuun. Nämä on heidän ensimmäiset tietokoneet, niin kuitenkin mä veikkaan, että aika kovat jutut on. Täällä kerrotaan vähän speksejä. Dedicated Media Keys, Ergonomic Wrist Rest, eli rannetuki. Ja tässä oli joku semmonen, että jos siihen vähän jotain kaatuu päälle, niin nää ei heti mene rikki. 6200 dpi Optical Sensor. No on se kuitenkin aika hyvä. Sanotaan, että jos tää hinta näille yhteensä oli 55 €, niin mä uskon, että nämä on hintansa väärti. Nämä on normaalisti joku 90 tää paketti. Eli siellä on niinku näin. Tuolla puolella on hiiri. Ja tässä on näppis. Tästä eka hiiri. Eli ihan siis sinänsä niinku perushiiri. Napit, rulla. Täällä on kans 2 nappia. Taitaa olla pienempi käteen kuin toi mun hiiri. Ja tässä on aika hyvä tää tuntuma mun mielestä. Me ollaan siis avattu jo toiselle pojalle nämä vastaavat paketit aikaisemmin, niin sen takia mä tiedän minkälainen tää on. Eli tää on Asuksen toi Tough Gaming M5. Ja toi on K5, eli M on varmaan mouse ja K on keyboard. Ja sitten otetaan näppis täältä esille. Näin. Tämmönen napaimista. Sanotaan, että tässä on niinku... Mitä mä kokeilin sen toisen pojan jo samaa näppistä, niin tässä on yllättävän hyvä tuntuma mun mielestä. Siis kun ajattelee tämmönen niinku edullinen näppis. Tässä on kiinteä rannetuki. Täällä on nämä medianäppäimet, eli tossa on joku näppäimissä on valo ilmeisesti. Ääni pois ja päälle. Hiljemmalle, kovemmalle. Siinä ei ole play-nappia. Space toimii aikuisen play-nappina. Ja sitten on F-näppäimet. Ja tässä oli jotain värejä kanssa. Eli tähän saa niinku jotain, jotkut värit tulee, että pitää ladata sovellus, koska meillä ei niitä pöytäkoneita vielä ole, niin mä en vielä pääse sitä testaamaan. Kuitenkin täällä on tämmöiset kumitassut. Ja sitten täällä on tämä. Eli saat kallistusta vähäsen tai ei. Miten se nyt haluaa. Sitten mä yllätyin, kun avattiin ton toisen pojan näitä kamoja. Tätä näppäimistöä ja hiirtä, niin yllättävän hyvät. Ja näin äkkituntuma ja näin poispäin, ne on hyvä. Mutta mä voin tehdä sitten myöhemmin jonkunlaista videoa tästä, mutta tää on niin sanottu full size
Eli tosiaan siellä on niinku näppäimessä osio noin nuolinäppäimet, sitten on numeronäppäimet erikseen. Että pojilla olisi ehkä paremmin toiminut kyllä semmoista niinku, missä ei ole noita numeronäppäimiä erikseen, koska se, että niiden pöydät on sen verran pienet. Mutta katsottiin tossa, niin nämä menee sinne ihan nätisti kuitenkin. Ja sitten mennään tähän, mikä on varmasti tärkein juttu näille pojille. Toki näppäimissä ja hiirikö on tosi tärkeää, koska se, että se homman pitää pelata. Mutta sitten mennään itse pääsankarin, koska jos näyttö on ihan surkea, niin se on iso ongelma. Mutta katsotaan mikä näyttö. Näyttö on tässä 24-tuumainen Samsungin näyttö, eli niin sanottu gaming, eli pelinäyttö. Ja tässä on se hyvä puoli, että 144 Hz on kuitenkin virkistystaajuus. Mutta siis idea niin kuin mun mielestä on se tärkeä juttu on se, että näytön laatu pitää olla kohdallaan. Onneksi mulla on kalibrointilaite, millä mä saan niin kuin kalibroitua näytön värit kohdalleen. Ja sen mä teen näille kummallekin, niin kuin mä teen aina omallekin näytölle. Ja omalle näytölle mä teen sen tietyn aikavälein, että se pysyy varmasti reilassa. Mutta katsotaan minkälainen tää on. Ja iso puukko täällä. Aina tulee semmoinen nostalginen fiilis tässä isän puukosta niin sanotusti. Nyt voidaan varmaan laittaa puukko pois. Noin. Laitettiin tuppeen. Eli täällä on ensinnäkin tämmönen pussukka. Virtalähde. Ja tässä on se, että tää menee näytön päähän tää kiinni ja tää toinen palikka jää siihen välille. Ja täällä on johdot. Eli tässä on virtajohto, mikä menee tonne kiinni esimerkiksi. Näin. Seinään näyttöön, seinään näyttöön, seinään näyttöön, seinään näyttöön, seinään näyttöön. No joo. Ja sitten tarvitaan tietenkin HDMI-piuha. Eli tää on se piuha, mikä menee näytön ohjaimesta suoraan tuohon näyttöön. Eli se tulee mukana tässä, mikä on mun mielestä positiivista. Mä en ole ihan varma, että tuleeko se kaikissa näytössä. Sitten täällä on jotain niinku päivitysjutskaa, mutta ne tehdään netin kautta nykyään, niin ihan sama kuin on tommonen CD-levy, sille ei tee mitään käytännössä. Jalusta. Just sain puhelun, mun uudet silmälasit on tulleet! Yes. Eli jatketaan tää unboxingin loppuun, sit mä lähden hakemaan silmälaseen. Eli jalusta. Jalusta. Tikku. Tää liittyy tuohon jalustaan. Eli se mikä tässä on niinku huono puoli. Tässä näytössä. Näin. Jalusta. Suoja pois. Noin. Ja sitten itse näyttö. Otetaan toi pois. Näyttö. Aika kevyttä näyttö, kun tällä yhdellä käydä. Mutta tässä huomaa, että nykyään tuntuu, että joku 24-tuumainen näyttö, niin se on aika pieni. Mutta tosin tässä pitää ottaa se huomioon, että kun noin niin lähellä istuu siinä. Toki mäkin istun tässä kohtuun lähellä ja mä tarviin enemmän työpinta-alaa kuin pojat. Onhan tää ensimmäiseksi, kun muistaa silloin, kun oli jotain 15-tuumasta näyttöä tälleen ja se oli olevinaan iso. Vai oliko se 14? 14 tai 15-tuumainen. 17-tuumainen oli jo hurja. Niin nyt joku 24-tuumainen. Siis normihinta joku 200 €, niin tää oli 149 nyt. Ja kun mä kysyin siellä, että oli jotain muita, mikä oli tarjouksessa 199, normihinta 279 tai muuta vastaavaa, että onko se niin kuin merkitystä, niin tuli vastauksia tuolta tietokonefoorumeilta, että ei ole, että tää on niin kuin ihan riittävä. Että se ero, mikä niissä niin kuin sanotaan muutamassa kympissä on, niin sille on merkitystä. Sitten jos sä haluat jotain muuta oikeasti parempaa, niin sitten pitää maksaa niin paljon enemmän. Täällä on itse asiassa, käännellään sitä näin, 2 HDMI-liitäntää, DVI-liitäntä. Täällä on kuulokeliitäntäkin. Ja sitten on virtaliitäntä. Ja sitten tuolla on niinku virtanappi. Virtanapissa on tämmönen joystick, eli tosta voi säätää jotain. Ja nyt laitetaan vaan toi jalusta paikalleen. Ja sitten se on siinä. Eli otetaan tämä ja tämä palikka. Tämä palikka menee näin päin. Täältä. Syötetään noin. Sitten se
kiristään tosta. Ja tää on tietenkin parempi laittaa kunnolla kiinni. Noin. Ja sit se on käytännössä vaan sujautetaan tänne. No. Siinä. Eli tämmönen. Tässä on se tosiaan huono tässä jalassa, että siinä ei ole mitään säätömahdollisuuksia, eli sä et voi säätää kallistusta tai muuta vastaavaa. Se siinä on huono puoli. Ja sitten tässä on vielä toi sama kaarevuus kuin mun näytössä, eli 1800R. Siinä on pieni kaarevuus, ja pojat oli innossaan siitä, että se on pikkasen semmonen kaareva. Mutta siis periaatteessa nykypäivänä ihan perusnäyttö, ei mitään sille ihmeellistä. Ja sitten kun kalibroi, niin värit toistuu oikein ja sitten se pelittää. No mut jes, Jielu rikittää kumartaa, palataan taas. Moro!